Tervetuloa seuraamaan pari frisbeegolfin SM-kisoja 2020. Menossa on viimeisen finaalirundin takaa 9 viimeiset 9 väylää. Pelataan Peurungan Laukaassa. Nimi on Janne Hirsimäki ja mun kaverina on täällä Penttala Nari. Täällä horistaan. Tilanne lähde tässä viimeiselle 9 väylälle on aika tiukka. Meillä on vaan pari heittoa eroa 4 kärkiparin kesken ja Vink Mäkelä vielä hengittää selkään sieltäkin. Enää vaan 4 heittoa eroa tuohon kärkisijaan, joten tiukat 9 väylää on luvassa. Siellä alkaa olla tuttuja nimiä myös ihan avoimen SM-kisoista, mutta sitten tässä huomaa just sen, että ei ihan yksinään välttämättä pärjääkään, sitten siellä tuleekin vähän eri nimiä. Tässä on nyt pelattu muutama väylä jo. Tough shot pelimuotoa, eli finaalirundilla pelataan ristiin 2 eri pelimuotoa. Molemmat pareista pääsee avaamaan jokaisen väylän. Tough shotina huonommasta heitosta jatketaan, toinen pari ryhmässä päättää kummasta. Ja best shotina puolestaan itse pari saa päättää kummasta jatketaan. Tough shotilla vaan 1 putti kori riittää, eli ei ole ihan sama kuin worst shot, vaan se riittää, että jompikumpi saa, eli siinä hyvin säilyy mielenkiinto väylällä ihan loppuun asti. Väylä 10, par 4, suht hankala, taas Peurungasta tutut puurännit. Ja mennään tiukasti vasemmalle. Ja tätä on muutettu ainakin siitä, mitä mä oon viimeksi pelannut. Kori oli suoraan ton rännin päässä ja nyt se on tuolla pikkasen oikealla. Siitä kun siellä on viimeksi pelattu. Ei mikään missään nimessä helppo väylä. Ja tässä saadaan ennen kuin meidän ryhmäläiset pääsevät kuviin, niin me nähdään, että muillakin on vähän osunut puihin. Siellä Niklas Anttila heitti autin reunalta. Heitti jatkoheittoa. Ja Hännisen Samuel samoin. Aika mielenkiintoinen väli, mistä päästiin. Ja tässä on sitten Oskarilla on paari putti. Ja tiputtaa sisään. Hän oli ainakin 20-25 metrinä tiputtu. Siinä oli askeleista laskea. Tämä oli aika pitkä matka. Oskarille ei lyhin askelkaan ole. Niin. Juho avaa tommosen perusheeton. Toi oli muistaakseni, nyt kun mä mietin, niin se oli Juhon kompassi. Ihan tommonen perusmidari. Ei feidaa hirveästi eikä kauheasti edes pyri sitten oikealle. Ja Sampolla on hornetti. Se on kyllä vähän harvinaisempi kiekko tässä kohtaa. Joo, se ei ole tainnut oikein saavuttaa semmoista suosiota. On aika lähellä kuitenkin OS-butsia. Yllättyisitkö, jos sanoisit, että mä oon heittänyt hornettia viimeksi tällä viikolla? Ehkä vähän. Autotallista löytyy ja kaverin kanssa niitä kokeiltiin tuossa. Kaveri kokeili, että jos hän ostaisi siitä pari ylimääräistä, mitä multa löytyy, kun ei itse käytä, niin mä kokeilin samalla heittää niitä. Eli pojat lähti midarilla ja sitten taas Samulla oli Undertaker. Discraftilta, eli vähän suorempi väylädriveri. Ja Sambel on sitten taas Raptori, että mennään selkeästi ylivakaammalle. Ja toi näytti siltä, että Samu lähti siinä kompensoimaan sitä, että me ei feerata liian aikaisin. Ja sitten tuli semmoinen pikkainen, niin kuin lukee aika usein toi, että jos mä heitän vähän liian nopealla kiekolla ehkä siihen väylään, niin mä yritän niin kuin kompensoida, että mä saan siihen paljon spinniä aikaan, niin se rytmi hajoaa ja lähtee vähän oikealle. Tunnistin oman heittäni tuosta, mutta nyt on kyllä hieno jatko. Ei mennyt. Kyllä hieno jatko. Ja tosiaan tämä väylä pelataan siis tough shotina, eli huonommasta jatketaan. Tätä mennään eteenpäin niin kauan, kunnes tullaan väylälle 13. Tuossa joku saattoi katsoa, missä Samun jalka sijaitsi. Se ei ollut suoraan markkerin takana, mutta se alue, missä tukipisteen pitää sijaita heiton aikana, niin se on 20 senttiä leveä, joten Samu oli ihan sääntöjen mukaisesti oikeassa paikassa suoraan korilta katsottuna. Käytännössä siihen voi kuvitella semmoisen A4 paperiarkin, niin siihen pitää osua.
kompassilla jatketaan, puita on edessä. Aina kun mä oon lähtenyt Peurunkaan pelaamaan, niin yksi tärkein asia, mitä mä oon valmistanut itteeni silloin sitä kisaa varten, niin mä oon heittänyt paljon tuossa omassa lähimettässä semmosia metsän lävistys etenemisharjoituksia. Vailla mitään semmoista väyliä, mitä heittää, vaan mennään vaan metsään heittelemään, että toi lähikoordinaatio puitten välistä heittämiseen olisi hyvin, hyvin kohillaan. Tietää, että täällä on paljon puita. Rapain. Ai ai. Nyt jää tekemistä. Monta kertaa tough-shot-kierroksella nimenomaan tämmöisellä paljon puita sisältävällä väylällä, niin siinä on vaan usein nöyryttävä ja heitettävä semmoiseen paikkaan, mistä jatko on helppo, eikä lähtee ratkomaan siinä vaiheessa pelastelee sitä väylän tulosta, koska sitten siinä helposti jäädään just siihen ensimmäiseen. Tähdätään johonkin pieneen gappiin, yritetään päästä korille rohkeasti, niin siinä kohtaa me jäädään helposti. Helposti jäädään sitten todella huonoon paikkaan. Nyt oli kyllä. No niin, Juho saa sitä paikan. Sehän lähti aika nopeasti. Se lähti aika nopeasti. Mietin ihan samaa, että ei tuossa aiemmalta kierrokselta tuommoista kuvaa, että se Juho noin nopeasti puttaa. Mikähän juttu toi oli? Pitää kysyä. Täytyy kysyä Juholta, joo. Mä luulen, että tuossa kohtaa kierrosta on sen verran lämmennyt, eikä nyt sen enempää jännitä, mutta tilanne tasoittuu edelleen, tai sanotaan, että se pysyy kireänä koko ajan. Sammu ja Samu on pikkasen pudonnut vauhdista, ja siinä on nyt Oskar ja Niklas noussut sinne kärkitaisteluun mukaan. Väylä 11, mun mielestä ehkä heittoteknisesti yksi mielenkiintoisimpia väyliä tässä layoutissa. 127 metriä. Auttiakin saattoi olla jossain, mutta olisiko ollut vasemmalla reunalla toi kulkuväylä ja sitten takana tuo tie. Nyt käytännössä ne ei kovin helposti tule peliin. Tämähän on oikein käden rystyheittäjällä paras vaihtoehto. Melkein heittää semmoinen ylikääntävä väylädriveri tai pitkän matkan driveri, joka ei oikeastaan sitten saisi tullakaan sieltä takaisin. Sampulla lähtee just mallikkaasti vähän. Oksaa. Vähän korkeena, joo, ja ehkä olisi mennyt oikeallekin liikaa. Nyt Juho, et tee mitään muuta kuin heittää kupille varmaan. Joo, toi hyvää oli. Hyvää päivää. Oi, niin. No niin. Se oli sama kiekko, mitä mäkin olisin tuohon varmaan heittänyt, eli Explorer, ja Sampolla oli Wrighti. Wrightin säkin tunnet, dinosaurus. Olen mä kuullut. Siinä oli ehkä Samylla vähän huono tuuri tuon poikkioksan kanssa, mutta siellä niitä on. Samu lähtee sitten forella, mitä itsekin on tähän joskus heittänyt. Se ei näy tässä kuvassa, kuinka tiukka väli se on, mihin täytyy heittää, koska toi sisäkurvin puu, mikä toi reunimainen tuossa näkyy, niin se leikkaa no, sen. No pomppas, mutta joo. Se leikkaa sen nimittäin sen heittolinjan tosi kapeeksi ja siinä pitäisi heittää semmoinen Ilari Tuoman sweeping hyzer siihen väylään. Meikäläisellä ei oikein ole sitä aina valikoimassa. Se oli varmaan Sammon Boots OS. Siinähän on tommoinen aukko. Onhan siinä, siihen pitäisi vaan osua sitten. Joo. Ja se ei näytä tästä kameran kuvasta sillä lailla, että Fore helposti tuonne siihen taipuisi, koska se yrittäisi sitten feidata ja se Samu joo vähän miettiikin sitten muita vaihtoehtoja. Kallerin päälle, niin ei tuu ainakaan auttaa. Nyt ei tarvitse päästä kuin vähän paljon. Vähän täältä katsotteko! Niin tietysti se pönttöön heittäminen vaihtoehto, mutta niin, kyllä. Se oli parempi kuin edellinen, joten joo, riittää. Riittävä. Ja kyllä tuossa tulee, kun tuossa heittää toisena ja sen sitten heittää huonompaan paikkaan, kun se edellinen kaveri, joka on epäonnistunut, se on vähän kuin tekisi oman maalin jääkiekossa. Ei ihan sentään, mutta kuitenkin.
sama, tunne on samaa sama luokkaa, fiilis, että mitä sä nyt menit tekemään. Joo, ja tämä on kuitenkin lyhyt kisa, parin päivän kilpailu, mutta luulen, että nykypäivänä molemmat pelaajista, pareista yleensä ymmärtää sen, että no, mä uskoisin, että molemmat ymmärtää, että kumpi tahansa voi mokailla tuossa kohtaa, niin en usko, että semmoisia parien välisiä kiistoja tästä tulee, että miksi sä menit tuonne heittää. Tai jos tulee, niin se ei ainakaan helpota sitä peliä sitten siinä kohtaa. Että. Joo, kyllä mä joskus muistan, Leskisen Jonen kanssa pelattiin näitä, niin sovittiin etukäteen, että ei heitä tahallaan huonoja heittejä. Se riitti keskusteluksi siihen alkuun. Siinä on semmoinen vähän yli 10, reilustikin, olisiko ollut 15 metrinen. Metalleihin kolisee. Tämä olisi ollut pari putti, oli noin molemmat. Tähän ei varmaan taffissa ole paljon pöydejä tehty. Ei näy tästä ainakaan nopealla katsomisella, että kyllä tämä on semmoinen väylä, että tuo enemmänkin erottelee sitten positiivisissa merkeissä. Että. Ja taas kärkitilanne vaihtuu, mennään edelleenkin pienillä eroilla, että ei vieläkään ei ole mitään ratkattu. Sitten väylä 12, tämä on viimeinen taffiväylä tähän väliin. Sen jälkeen lähdetään taas bestiä tahkoomaan. 71 metriä. Vähän semmoinen linja, että forella on vähän hankala tuohon siipasta. Se täytyy taas kuulua se sweeping hyzer, että se pikkasen nostaa hyssästä suoraksi ja jatkaa eteenpäin. Muuten feidi tulee liikaa oikealle. Ja sitä mun silmään Juho lähti yrittäenkin, mutta se pikkasen suoristi liikaa, eli hysse puuttuu siitä heitosta. Hyvin tarkka heitto. Ja se on noin lyhyt kuitenkin, että se on vaikea saada niitä kiekkoja toimimaan ihan silleen. Joo, ja Juho heitti tuossa Firebirdillä ja Sampo DD:llä suht nopeita kiekkoja. Varmaan Juho yritti siinä kanssa vähän niin kuin, että se mahdollisimman pitkään lentä suoraan toi Fire, ja kunnes se sitten feidaa tuossa lopussa, mutta se nyt sitten feidasikin vähän liian nopeasti. Samulla on ihan samanlainen kiekko kuin Fire, eli Feloni. DD:ltä ja Sammy heittää tässä sitten zonea. Sama mitä mä varmaan heittäisin vastaavaa, eli suspektia samalla väylällä. Tuohon tuo fore varmaan siinä mielessä vähän turvallisempi vaihtoehto, että osuu tuohon aukkoon ehkä paremmin. Joo, ja sitten kun jos sä heität forella osuman tuohon kulmapuuhun, niin yleensä se jää sitten siihen, mutta kun sä heität siihen päkkärillä, niin kiekon kierre aiheuttaa sen, että en tiedä, tätä ei ehkä tutkittu, mutta musta tuntuu, että se ottaa vaan vauhtia siitä ja lähtee vasemmalle kovempaan. Niin vaikka osuisi oikealle puolelle puuta, niin pomppaa silti vasemmalle. Melkein. Ei varmaan tarvitse tutkia kovin pitkälle. Joo. Mutta pääasiat susta tuntuu siltä. Joo. Tei, että on aikaan hyvä paikka. Juha puttaa muuten semmoisella putterilla, mitä ei kovin montaa Suomessa ole. Ne on niitä uudesta Seelannista tuotuja. Ruruja. Ja pojat vaan laskee siihen kiekon lähelle. Se jää pikkasen vajaaksi jopa. Nyt mennään yli 10. Mun silmään näkyy, että tuossa on semmoinen 13-14 metrinen putti, paari seivi. Tahallisen näköinen. Mä veikkaan, että yritti. Joo. Meikäläisillä olisi ollut aika monen sankariputti toi kyllä. Että siellä päätettiin, että jatketaan oranssilta kiekot. Pojat verisesti taistelee voitosta siellä ja hyvässä hengessä kuitenkin. No niin, sitten on taffit pelattu. Vai olisi vielä yksi? Ei, kyllä nyt tulee jo bestiä tästä eteenpäin. Loppukierrosta niin. Best shot. Väylä 13, eli tämä oli mun mielestä ihan hauskasti. Mä etukäteen ihmettelin, että minkä takia täällä pelataan puolikierrosta bestinä ja puolikierrosta taffina, mutta tämän väylän
takia oletettavasti osittain. Tämä pelataan kaikilla kierroksilla bestinä tai alterina ensimmäisellä. Ja tällä väylällä kyllä joutuu aika mielenkiintoisiin paikkoihin, varsinkin jos Taffina joutuisi pelaamaan. Pitkä 197 metrinen par nelonen, jota on mielestäni korja vähän siirrelty pidemmälle tässä vuosien varrella, mutta eaglejäkin tähän on nähty. Silloin kun mä oon viimeksi käynyt täällä, niin noita taloja ei ollut tuossa, että se oli joku rakennustyömaa. No niin, siitä on hetki aikaa. On siitä jo hetki. Fore on tähän semmoinen safety-ratkaisu, jolloin sä meet ton ensimmäisen mutkan, tavallaan ton risteyksen yli ensimmäisen mutkan ympäri. Toivottavasti jäät siihen väylän oikeaan reunaan, mutta sitten jos haluaa lähteä kunnolla hyökkäämään, niin Juho varmaan... Lähti vähän oikomaan. Joo, Juho lähti, se flippasi Explorer vähän liikaa, mutta kiertäen noin puut tuosta, mä muistan jonkun Koivun Pasin bossi heiton tuossa, joka kantoi korille suoraan. Onneksi pelattiin bestiä. Niin Koivun Pasin heitto oli ihan maaginen tällä väylällä, että mentiin tuota väylää pitkin, käytiin mukavasti yli. Se ei feidannut. Se vähän käänsi vielä liikaa yli tänne. Joo, toi metsä tuossa vasemmalla taas semmoinen paikka, missä ei todellakaan toivoisi olevansa. Se näköjään jäikin tuohon ihan reunaan, joten siitä pääsee jotenkin luovimaan. Että peurunkomaisesti taas jatketaan hankalilla heitolla eteenpäin. Tuolla joku kaveri seisoo väylällä, pitäisikö sille kertoa, että täällä on kisat käynnissä. Se on se yksi partainen kaveri, todennäköisesti se on pyörinyt täällä ennenkin. Joku innokas fani. No se meni pois. Ei näy. Siinä on aika hankala linja. Ihan hyvin Samu pääsi sieltä. Sieltä on aika varma paari, ehkä jopa pitkä birdie-yritys. Joo, tässä Best Shotilla näkee välillä, että kun kaveri heittää hyvän heiton, niin näkee kyllä aika hurjiakin yrityksiä välillä, mikä on tietysti ihan luonnollista, kun siitä voi tosiaan yrittää holaria tai mitä vaan, kun ollaan jo hyvällä mallilla, niin pikku enemmän käyttää tuuria ehkä kuin normaalisti. Ja siihen joutuu hieman asennoitua eri tavalla, että silloin täytyy, meikäläinen ainakin huomaa joskus, että kaveri on heittänyt juureen lähärin, niin sitten heittää toisen lähärin siihen juureen niin kuin selkärangasta vaan ja toteaa sen jälkeen, että noisin. Mä voinut vaikka, yrittää, kun ei sillä mitään väliä, että se menee, vaikka se menisi pidemmällä. Niin kuin tuossakin Sampa lähti rohkeasti vaan heittää hankalaa linjaa, antsalinjaa, missä pitäisi kiekon pitää tarkkaan se kulmansa, mutta Joo, pojilla en toki onnistunut. Toki oli aika vaikea paikkahan tuo liitto. Vieläkin saisi heittää. Kyllä nyt Sampo paremman tuosta. Kaksi kertaa pääsee yrittämään tuommoisia upsiviimputuksia tuolta, että ei ole hyvä paikka. Joo. No niin. Mutta sehän oli. Se näyttää jo mallikkaammalta. Oho. Oho, menipäs kymppi. Kato joo, se oli noin pitkä. Nyt keskustellaan, että mihin yrität sä. Kyllä, tosta nyt voi jo yrittää, se on niin lähellä. Ja kaksi yritystä taas sitten paluupulissa. Nyt näyttää. No niin, juu, aivan. No niin. Ei kai siinä. Sieltä oletetaan taas putin menevän sisään. Siellä alkaa olla avoimen kärsästä tuttuja nimiä tuolla. Joo, Väkelä ja Vink on vetänyt 7 alle kierrosta ja Kotilainen Savelakin 8 alle kierrosta. Väylä 14, tämä on tämä jatkuvan muuttuvien esteiden väylä täällä Peurungassa. Siellä on jos jonkinnäköistä hiekkakasaa ja risukasaa
sikäli hieno laji, että sä voit rakentaa väylän mihin vaan, vaikka esteitä on edessäkin, niin siellä pystyy pelaamaan. Meppä pelaa tuossa salibändiä tuossa kohtaa, niin eipä onnistu. Tosiaan tommonen simppeli, näyttää simppeliltä, kori näyttää niin kuin silmään, että se olisi paljon lähempänä kuin mitä se oikeasti onkaan. Se on 109 metriä ja muistan joskus midarillakin yrittäneeni. Tuossa näytti niin kuin, että siinä olisi taakse tullut autti tuohon tosi lähelle, mitä ei mun mielestä ainakaan aikaisemmin mulla itselläni ollut, kun mä oon siellä pelannut. Joo, tikkuja näytti olevan kyllä. Joo. Mut tässä tosiaan on joka vuosi on erilaiset esteet tuossa matkalla. Ei nyt peliin tuu, mutta siellä on ihan jonkin näköisiä. Tuo näyttäisi olevan muuten joukkue frisbeegolfin SM-kisakiekko. Aivan. Tämän vuoden vai? Viime vuoden. Tänä vuonna ei ole vielä pelattukaan. Niin, mä ajattelin, jos hänellä se on heidän kotikentällään pelataan, niin tuota, jos heillä olisi ei, etukäteen. Sehän näytti olevan Halttusen Jaskan logo. Että. Aivan. No niin. Flexibutsi, nyt on, näitähän ei saa enää mistä. Ja se flexaa aika hienosti, siitäkö se nimi tulee? Ei, se on löysää muovia, ettei se pomppaa edes puusta. Noniin, siellä oltiin. Tännekin on tullut tikut. Toisaalta se ehkä helpottaa, koska tonne kun painoi monta kertaa liian jyrällä kiekolla ja se skippaili, niin se oli tosi pitkällä. Tuleeko ne nyt autissa? Vai kääntyykö se tuolta jotenkin? Ei varmaan molemmat voinut olla, en kyllä usko. Kyllä tässä on birdie-putilla on molemmat. Molemmat, tietenkin nämä molemmat birdie-putilla. Yritin keksiä, että mitä se tarkoittaa. No molemmat. Tuossa on tikkuja, mutta ne kääntyy varmaan tuonne. Joo, se kääntyy tuosta varmaan tuosta Juhon vasemmalta puolelta. Ei kovin paljon voi pitkäksi kyllä heittää, että sivuunkin näköjään menee helposti otti. Noin. Ei edes vielä tässä vaiheessa 4 väylää jäljellä voida sanoa, että miten mitallit jakaantuu. Että tilanne on todellakin kutkuttava. 2 heiton päässä on 4 paria. Ja loput väylistä siellä on puita huomattavasti paljon matkalla. Eikö se nyt ollut niin, että toi Anttila ja Wikström ja Hännin ja Autio, ne pelaa niin samassa, niin pelasti kuin ne kuvattiinkin tuossa. Joo, me pelaan kakkosryhmässä ja siellä oli paljon katsojiakin, että pojilla on hirveät odotukset. Ja varmaan Niklaksen Suomen mestaruus ja edellisten vuoden 2 Suomen mestaria siellä menee, niin on se nyt ihme, jos ei sinne joku tulisi katsomaan, että pojissa on potentiaalia. Siinä mielessä tämä ryhmä saa pelata rauhassa. Väylä 15 mennään kohti jäähallia. Täällä on yleensä ainoa väylä, missä on lunta tähänkin aikaan vuodesta. Tuohon kipataan tuohon viereen jäähallista ylimääräiset höysteet. Tämä on oikeastaan vaan tämmöinen heitä suoraan, anna feidata väylä pikkasen ylämäkeen. Erikoisuutena, että jos vedät tuosta liukuovesta silloin, kun se on auki, niin se on auttia. Muuten tässä väylällä ei ole auttia. Oletko kokeillut? En ole kertaakaan onnistunut. Enkä edes kokeillut. Ja tässäkin on vähän samalla lailla kuin väylällä 9, että se kuitenkin se ikkuna, mihin täytyy tähdätä, ettei tule liian korkea tai liian matala, niin se on suht kaponen. Matalat heitot napsahtaa saman tien noihin kiviin ja nyt tuli hienosti. Kyllä, vähän rollia, että siihen jäi ehkä tommonen 6-7 metrinen putti, mutta se on hieman jännä toi kulma, että siihen ei ihan, jos heität ihan suoran, joka vaan feidaa, se jää vähän vajaaksi, että sun täytyy vähän lähteä oikomaan sillä, että se kiekko menee koko ajan hyssässä, mutta tarpeeksi kovaa, että se jaksaa mennä sinne vasemmalle. Meni yli 10 kuitenkin toi. Oliko? Joo, ainakin tuli askelputti sieltä. Noniin, sit se oli yli 10. Kamera hämää ihan hirveästi. Joo, tuossa taitaa ollakin Juho ja Sampo on siinä 5-6 metrissä. Niin, tai sitten toi oli yliastettu, jompikumpi. Eiköhän se ollut ylikymppi. Oli niin selkeä askelputti. Joo. Pojat olisi kyllä koolannut. Ja tämä on niinku semmoinen väylä, että tämä tuntuu tuolla tiillä niinku aika helpolta, että tosiaan, että heitä hysse tuohon, mutta sitten se on toi korkeussäätö ja kaikki, niin pitää osua aika hyvin, että se on oikeasti lähellä. Niin, ja jos olit sitä mieltä siinä väylällä 3, että 100 se hysse ei ole kaikkien pelikirjassa, niin
heittää melkein jopa satasen hyssi siinä vaiheessa, koska se lähdet tuonne ylämäkeen heittämään. Hieno birdie. Helppo peli. Pysyvät siinä vauhissa, eli siellä on nyt kovassa hyökkäyksessä sekä Kotilainen Savela että Link Mäkelä. Ja sitten nuo kakkosryhmää molemmat heittänyt jo 7 alle. Että kahden heiton ero on tuonne menossa. Nyt näyttäisi olevan tässä kohtaa kahden kauppaa tuo kulta ja kahden kauppaa tämä pronssi. Että väylä 16. Helpolta vaikuttava 66-metrinen pieni neppasu tuohon vinon rinteeseen. Keskisuomalaisia kiviä kerätty tuohon aika paljon tuohon rinteeseen näköjään. Joo, ja tässäkin on mando, eli tietä pitkin ei heitetä. Ja jos en mä nyt ihan väärin katso, niin olisiko tässä kori vähän eri paikassa kuin ennen? Tai sitten mä vaan en hahmota tuota, se on jo muuttunut tuo maailma. Se on väylä, niin kuin on varsin kapea. Jos tuossa nyt ajattelee, että on väylä, voi tätä heittää poreja tuosta niin kuin joo, kun tuossa on sivusta. Aikaisemmin ollut semmoinen niin kuin ihan suora holariväylä, että nyt tässä heitetään foreja tuolta. Aika jännä. Tämä on varmaan pikkasen muuttunut. Tästä kuvakulmasta ei oikein näe, että voisiko tuosta mennä ikään kuin vasemman kautta tuommoinen reitti, mitä pitäisi heittää. Joo, ja mun mielestä siinä on ollut kori aikaisemmin vähän niin kuin siellä päin. Mä muistan, täytyisi kaivella vanhoja videoita, että missä pojat on heitellyt holareita tässä. Pidetäänkö tauko? Pikkutauko. Haetaan kahvia taas. Samu lähtee ihan felonilla liikkeelle. Tässä kohtaa kyllä täytyy toivoa, että pojat tietää tilanteen, että te käy kuin jossain kilpailussa. Seftaa juuren nelossia. Mm. Sammy Zonella, sama valinta kuin meikäläiselläkin olisi. Tämä tyyppinen kiekko, tämmöinen flätti midari, kämmenheitto on mukavasti sopiva. Ja kivet tekee kyllä tuosta hyvin hankalan tuosta väylästä, että sun täytyy melkein jopa ottaa huomioon se, että se johonkin osuu ja vähän rollailee, että heittää vaikka reilusti. Jopa voi melkein yrittää tässä holaria. No siellä oli, kato, Auttikin tuossa. Joo, Autti on siellä takana. Samu kertoi tuossa etukäteen, että ensimmäinen kierros meni heiltä tosi vahvasti, että melkein aina kun oltiin 20 ringissä, niin kaikki upposi sisään, oli pelimuoto mikä tahansa. Ja tänään on ollut vähän tahmeempi päivä putin suhteen, että on monta kertaa kolisteltu rautoihin. Eihän tuosta tarvitse tietysti tietää tuota tilannetta, jos tekee vaan pilkkuja. Niin, siinä on kahdenlaista lähestymistapaa tuohonkin tilanteeseen, että toiset ei halua tietää ollenkaan tilannetta, hyökkää joka tapauksessa, mutta viimeksi aiheesta on juteltu, niin kyllä mä kannustan monia opettelemaan sen, että tietää, mikä tilanne on, niin se voi helpottaa monasti sitä pelitilannetta. Varsinkin vähänkin isommissa kisoissa niin joku tikkarimies kävelee sun selän takana, kuitenkin metrin kokoinen taulu, tilanne on koko ajan selvillä, että jos ei sitä kestä, niin suosittelen opettelemaan. Väylä 17 on tosi lyhyt, 63 metriä par kolmonen. Vaikeus tässä on se, että sun on heitettävä suoraan kukkulan yli, eli käytännössä heitettävä tuommoinen heitto, mitä Juho heitti, eli kiekko pitää heittää pienessä jopa hyssessä siihen kummun päälle, josta se kippaa yli ja jatkaa sitten vähän niin kuin oikealle. Jos sä heität suoran vakaalla kiekolla se heittosuuntaan niin ylös, että sieltä se on pakko vaan niin kuin feidata vasemmalle. Sellainen suora heitto on alivakaalla putterilla ehkä tähän paras, tai sitten tuommoinen fore. Joka tapauksessa siinä kummun yli pitää heittää vähän sillä lailla, että kiekko kääntyy yli, joko kämmen tai rystyheitolla. Näyttää helpolta, mutta kyllä tuossa oli, aikaisemmin siinä oli muistaakseni tupla mandokin männä vuosina, niin se vielä lisäsi jännitystä sitten entisestään. Ja noin, siinä sitten käy. Se on vähän, joo. Väärälle korille. Niin. Toi oli luna, millä Sammy heitti, eli putteri, ja Samu paino kanteleelle, joka on sitten vakaa. Eli hän luotti siihen, että kun heittää antsassa sen siihen väylään, niin se feidaan siitä takaisin. Noin. Bestinä varsinkin suht simppeli väylä, ja tähän on käytännössä
kaikki voitosta kamppailevat parit ottanut birdin tällä viimeisellä kierroksella. Tilanne on tosiaan nyt jännittävä. Tässäkään ei saatu hirveästi eroa aikaa vielä. Täällä tulee nyt sitten. Täällä on viimeisen väylän epätarkka video. Samuel ja Tuomas on siinä puttaamassa. Se oli pojille birdie. Lopettivat väylälle yksi. Tämmöiset joukkuehatut. Ja Nikke ja ei ole paljon jaeltu näitä. Oskari otti, ennen kuin joo, pelaa kyllä. Eli tossa ratkesi nyt itse asiassa voitto. Nikelle ja Oskarille huima nousu 10 alle viimeinen kierros. Juho ja Sampo nousee mitaleille, jos tekee tähän pirkoon. Eikö se niin ole? Joo, siellä on ihan tarkkaan, siinä se näkyykin, joo. Joo, kyllä. Elikkä nyt Hollerilla kakkoseksi. Joo, kyllä. 57 metriä, tiukka pilli, joskus pelattu pidempänä tien toiselle puolelle saarekkeeseen, mutta nyt lyhyempänä. Tässä pitäisi vaan saada osuttua tuohon ränniin tavalla tai toisellaan sitten putti sisään ja kyllä tuo on kapea tuo ränni. Joku on joskus sanonut näin. Voi olla erikoinen lähestymistapa tähän, mutta... Ei haittaa. Ei haittaa. Hieno heitto. Hupsi. Tuleeko sieltä backspinia jopa? Joo, Samu lähtee felonilla. Mopopoikien säästämällä. Joo, backspinia lähdettiin heittämään, jolloin se heitetään kiekko väärinpäin kädestä rystyheitolla, jolloin oikein vakauksinen kiekko, niin se käytännössä se vaan nousee pystyyn suoraan ja sitten laskee ihan suoraan pystyyn alas. Välitön palaute. No, itse on hyvä antaa palaute. Täällettiin nyt hakea holaria tietysti. Joo. Eiköhän se tullut. Siinä on muuten tekoparta Jaatinen siinä. Mä en vieläkään usko, että tuo parta on oikein noin nuorella miehellä. No niin, ja birdie, vahva lopetus. Kyllä. Tunnelma ei ainakaan ole pilalla. Ei todella. Sieltä birdie tuli. Sieltä mitaleille sitten. Siinä on sitten lopputulokset. Anttila Wikström uusivat, puolustivat viime vuoden mestaruutta. Viime vuoden hopeamitalistit Räsänen ja Nieminen eivät päässeet kisaan. Ja Mäkelä, Vink, Kurvonen, Väisänen bronssilla jaettu bronssi. Huima nousu myös Kotilainen ja Savela, 12 alle viimeinen kierros. Nousivat siihen kahden heiton päähän bronssista, mutta ei ihan riittänyt Kiri mitaleille tänä vuonna. Ja Samu ja Sammy plus yksi tänään jäivät vähän vauhista pois ja siellä kahdeksan päätös. Kolmas siemen jako. Onneksi meillä on pokaaleita täällä, ei tarvitse lähteä sudareita pelaamaan. Eli kolmannella sijalla tuloksella 146 heittoa Riku Vink Väinömäke. Final day red. Siinä on pariskunta, jotka on pitkään pelannut kans pari pelejä yhdessä. Ja samalla tuloksella samalle sijalle kolmansina Sampo Kurvonen, Juho Väisen. Molemmat on pelannut melkein niin kauan kuin minäkin, että mä en kyllä muista, että noin
kaikki on ollut skeneessä niin kauan kuin meikäläinen. Toisena! En tiedä, oliko silloin, kun sinä aloit. Yhden heiton erolla edellisiin. Niin kaikki on nuoria poikia. 145. Samuel Hänninen, Tuomas Autio. Samuel Hänninen, Tuomas Autio, toinen sija, 9 alle, viimeinen kierros. Homma ratkesi käytännössä tuolla äskeiselle viimeiselle väylälle, mikä me nähdettiin. 144 tuloksella ykköset ja Suomen mestari Niklas Anttila, Oskari Vinkka. Mikke ja Oskari otti viimeiselle birdin ja Samuel ja Tuomas ottivat sille paarin. Jäivät siinä yhden perään tasoissa, mentiin siihen asti ja sitten viimeiselle ykkösväylällä molemmille birdille. Se ratkesi siihen pienen käppiväylään. Kiitos kaikkia pelikavereita, kilpailujärjestäjiä ja mun paria Oskaria. Olet tosi hyvin. Kiitti kaikille. Minulta kiitokset omille sponsoreille, kotiväelle ja näille, jotka on täällä talkoillut täällä Peurungissa ja tehnyt noista tiipaikoista vähän miellyttävät heitettäväksi. Kiitos. Joo. Olen tottunut pitämään jo puheita. Joo, ja siinä on mielenkiintoinen, hauska tilanne. Eli molemmat puolusti siinä viime vuotista pari frisbeegolfin Suomen mestaruutta. Oskari oli viime vuoden Suomen mestari ja Niklas oli taas tämän vuoden Suomen mestari, että siinä oli Räisäsi Juho olla jo vähän vanha mies tässä. Nuori mies on vanha mies. Niin, tässä porukassa. Turvavälit säilyttäen. Joo, menkää vähän lähemmäs syliin. Tästä puuttuu se klippi, missä tuo takana oleva banneri kaatuu vielä. Kyllä ne vähän hymyilyttääkin, että se on ihan kovin paha mieli. Kyllä se Suomen mestaruus on aina Suomen mestaruus. Se aina nousee arvoonsa sitten jossain vaiheessa, vaikka se olisi vähän himmempikin mitalli. Että sitä kun jää miettimään, että hetkonen, että meikäläinen on. Meikäläiset on Suomessa näin ja näin korkealle pärjänneet tämmöisissä kisoissa, että eikä mitään pois Samulta ja Sammeltakään, että loistavasti ennakkoon niin 8. sija oli helposti ulos kympistä, top kympistä reitattu etukäteen, niin ei heiltäkään mitään pois, että pikkasen varmaan yllätti tuo ensimmäisen päivän menestys heitäkin ja loppu oli sitten vaikeaa. Ja se on vaan niin, että mitä pitempään pelataan, niin sitten ne rupeaa nousemaan ne kovat nimet kuitenkin. Kyllä. Kiitos kaikille katsojille ja me tavataan taas jossain vaiheessa. Yes.